Tervetuloa Inderes TVn pariin, hyvät katsojat. Stora Ensolta tuli tänään tulosianalyytikko Antti Viljakainen, sitä meille täällä kommentoi. Minkälainen tulos sieltä tuli? Stora Ensolta tuli tänään erittäin hyvä Q2-tulos. Yhtiö ylitti selvästi heikon vertailuluvun, mutta toisaalta pystyi myöskin menemään yli konsensuksen ylimmästäkin ennusteesta ja teki absoluuttisesti varsin vahvat Q2-numerot noin operatiivisesti tuloslaskelman alemmilla riveillä sitten kertaerät sekoitti jonkun verran pakkaa ja erityyppiset verokirjaukset, mutta tuo operatiivinen tuloshan se on, mitä Stora Ensossakin seurataan ja se ylitti markkinaodotukset selkeästi. Ja mitkä tekijät tähän hyvään tulokseen saatteli tuon Stora Enson? Stora Enson vahva tulos syntyi etenkin tuolta liikevaihdon erinomaisen kehityksen kautta. Vastassa oli tietysti heikko vertailuluku, mutta Stora Enson liikevaihto kasvoi Q2:lla silti siihen verrattuna yli 20%, mikä on täysin poikkeuksellista tämän tyyppiselle yhtiölle. Liikevaihdon kehitystä tuki sekä volyymikasvu että hintojen korotukset. Divisionatasolle, jos mennään, niin nämä sykliset tuoteryhmät, eli selludivisiona Biomaterials teki erittäin hyvän tuloksen sellun hinnan nousun ja korkeiden volyymien ansiosta. Taisi olla jopa itse asiassa historiallisen korkea tulos Biomaterialsille. Myöskin Wood Products teki puutuotteiden erittäin hyvän kysynnän ja merkittävästi nousseiden hintojen ansiosta ennätystuloksen. Tällä Packaging Materialsissa luultavasti aaltopahvin raaka-aineet teki myös vahvaa tulosta ja kuluttajakartongit ainakin vakaata. Tämä Packaging Materials on se Stora Enson perinteinen tulosmoottori ja se ei tälläkään kertaa pettänyt. Kaksi heikompaa divisionaa myöskin Stora Ensolta Q2:lla löytyi. Packaging Solutions ei saanut siirrettyä niitä korkeita kartonkien hintoja myyntihintoihin ja sen takia marginaalit pysyvät edelleen paineessa, mutta Packaging Solutions on Stora Ensolle vielä hyvin pieni liiketoiminta eikä sillä oleellista vaikutusta kokonaisuuden kannalta ole. Ainoa heikko lenkki olikin paper, jonka tappio syveni edelleen ja putosi varsin niin kuin rumallekin tasolle, kun volyymit parani toki heikosta vertailukaudesta, mutta on edelleen alhaiset ja liiketoiminnalla on myöskin kustannus- ja hintaongelmia, niin sieltä tuli ruma tappio, mikä jonkun verran nakersi vielä tuota konsernitulosta, että se olisi vielä paljon erinomaisempi ollut, jos paperin suoritus ei olisi ollut näin heikko. Entä oliko siellä tuloksessa jotain yllättävää? No mitään massiivisia yllätyksiä ei ollut. Liiketoiminnat kehittyi jokseenkin siihen suuntaan, mitä odotettiinkin näiltä syklisiltä tuoteryhmiltä ja liiketoiminnalta odotettiin erittäin vahvoja numeroita ja ne paperin vaikeudet oli tiedossa. Jonkin verran nuo kulmakertoimet oli jyrkempiä, että nämä Q2:lla pärjänneet liiketoiminnat ylitti kyllä ennusteet reilusti ja toisaalta paper oli sitten pikkusen huonompi ja kokonaisuutena Stora Enso pystyi kuitenkin selvään ennusteylitykseen. Tämä markkinatilanne on tässä alkuvuodesta muuttunut niin nopeasti, niin ennustaminen on ollut suhteellisen hankalaa ja nyt näyttääkin ainakin alustavasti, että noin niin kuin myyntihintojen nousu varsinkin niin on tullut Stora Enson tulokseen läpi jonkun verran nopeammin, mitä ajateltiin, niin se ehkä hieman yllätti, että yhtiö yltää ja näin hyvään tulokseen tässä vaiheessa. Kiitos Antti kommenteista. Lukekaa analyysiä ja tehkää hyviä osakepoimintoja.